No niin, tervetuloa kaikille, mä oon Kossu 007 ja nyt mä pistän teille tämmösen Fortnite-videon taas. Ja tää Fortnite-video on nollan tapon matsi. Ja vaikka tää on nollan tapon matsi, niin tää on aika hullu matsi. Että, niin. Ja tää gameplay on aika vanha gameplay. Tää on, kun mä striimasin tammikuussa mun isosiskolla Fortnitea. Niin, tää on tammikuusta asti, että oli joku season 2 tai season 3 menossa. Mä en oo varma, että voiko joku kertoa, että mikä season oli silloin menossa. Ja kertokaa, kuinka moni oli silloin paikalla tuossa striimissä. Ja tää oli aika intense matsi, ja ehkä tässä, mä olin isosiskolle, isosiskon poikaystävä Santtu pelasi Fortnitea, kun me striimattiin. Ja Santtun, ei ollut hirveästi pelannut Fortnitea, se oli jonkun verran pelannut, mutta sillä ei ollut yhtään voittoa Fortniteissa, kun se pelasi. Ja sitten sen taktiikka oli koko ajan, kun se pelasi, niin se oli vaan, että se menee puskaan piiloon ja toivoo parasta. Mutta nykyään se on vähän parempi tässä pelissä, tai se on kyllä paljon parempi tässä pelissä, että Santtu on hyvä pelaa nykyään. Ja sitten mun isosisko Sanni, ja sitten toinen sisko Sara on myös tässä videolla. Ja Sanni puhuu tästä pelistä silleen niinku kaikkea, tai että se ei tehnyt tästä pelistä paljon mitään, kun me striimattiin. Paitsi, no nykyään se pelaa Fortnite, että nyt se tietää vähän enemmän, mutta niin se puhuu vähän outoja juttuja tuossa. Ja Sannin reaktio oli aika hauskaa mun mielestä, että kertokaa MPN niistä, että se oli ihan kauhuissa aika monessa kohtaa. Ja tälleen näin. Mut joo, että jos pidätte tästä videosta, niin muistakaa, että tykkäys, ja koitetaan saada tälle videolle 100 tykkäystä, se olisi aika loistavaa. Mutta ei meillä ole mitään muuta, että nähdään sitten seuraavalla videolla tai striimillä. Hei Santtu, nyt on sun vuoro. No niin, tuu meidän kaveri. Siinä... Siri, ole hiljaa. Siri, Santtu, sinä olet tällainen Fortnite-pelissä. Eikö täällä lukee, mun Siri on... Sarapelle. No. Mun Siri on ottanut, että hyvä Jutta Emilia, joku sanakaan hyvä leffa, tuo suu troppolise, joku tavastila, morokossu, onpas huono. Mihin me mennään? Näin Santtu, ne ollaan Roope. Missä Santtu? Santtu ei ole. Nyt kysymys, eikö tässä kannattaisi mennä tonne ihan keskelle? Älä! Mutta ei se alue mene koko ajan sille keskelle, vaan se menee random paikkoihin. Supressorase, Hegeen lempiase. Hakkaa siitä lattia, kun siellä voi olla chesti. Ei ehkä oo, mutta siinä yleensä. Mitäs kaikilla mennä? Mä muuten aika hirveän hyvä toi työkalu. Se ei mene rikki missään vaiheessa. Ei mene täys. Se on Jesarilla, se on keppiä tommonen. Kuka on vanhi? Häh? Santtu. 38. Ei kun 7. 37. Joo, tietenkin. Santtu, monen sä oot? Aika hyvä. 41. Tuolla näkyy. Hyvä. Santtu vaan nolla tappoa. Ei voi. Onks se vaan puskailu? Eikö se juoksee kyllä täällä aika hyvin? Kuka tietää minkä kenen on? Oikea vastaus 2. Okei. 6+9=15. Äkkiä. Ehkä sä teet tähän haulikkoa, Santtu. Kasperi Kinnunen sanoi, että oot paras, mikä sun lempipeli on. Mun lempipeli. En mä saa sanoa. Fortnite on ihan kiva silleen. Mä en viitsi sanoa, mikä mun lempipeli on. Mä silleen. Nyt alkoi Santun taktiikka. Perhosia! Missä? Ammunne! Ei! Mitä tässä tapahtuu? Sanokaa mielipiteitä mun strategiasta. Onks mulla hyvä tyyli? Santtu, sä et oo tappanut ketään. Ei mun tarvi. Tarvii ehkä se viimeinen. Sä oot lenkillä. Mä selviytymme. Tai juoksusimulaattori joittekin mielestä tää peli. Niin. Saatto on passivisti. Ei, tuonne kuoli jo. Ehkä se, mä vaikka tulla vuoren päällä on tyyppi. Se on Santulle, että sillä, siellä talous on tyyppi. Onko? On kuulemma. Siellä on ihminen sisällä. Älä nyt pysy siinä, hengitä. Siellä on kissa siellä putkessa. Ei, kun se pitää katsoa se Sarainen sitä videoa. Niin haluun nähdä. Nyt on hyvä. Joku linkkaa se, siellä on ihminen sisällä. Santtu, joku video, pallero niin tykkää sinun puskista. Mitä sitten kun on 2, niin pitääkö lähteä etsiä sitä toista tyyppiä? No joo. Luultavasti me ei olla hirveän kaukana silloin toisista. Niin kuin se alue pienenee vaan. Sama kuin sun katsojat, kun mä oon täällä puskassa. Santtu, puskata itsesi. Me emme sinne oikealle mieluummin. Santtu, sata likeä, niin Santtu, siinä puska! Ei se alueella, se ei ole alueella. Santtu, se. Takaisin! Me sinne oikealle. Älä mene sinne. Siellä ollaan katsottu talossa. Mut en paljasta itteen. Ei me laiteta rölliä. Rölliä kyllä kyllä kannattaa mennä tilaa röllin kanava, linkki deskissä, mutta... Nyt ottakaa oppia, mulla on sen niminen kanava tuolla YouTubessa, kun Fortnite Wins. Ei se oo sen niin, kanava. Mä näytän nyt, miten tää viime homma hoitaa. Sä et tunne sitäkin tyyppiä. Kato siellä. Se on painetaan vähän rakennusta. Miksi rakentaa? Se rakentaa sen kesämökkiä. Joo, just semmonen. Voit sä palkata sen. Kärsivällisyys. Ei ole vieläkään 10 par. Hei! Enkä tapa. Kato. App. Mä veikkaan joku snaippaust kohta. Se tulee se aalto. Santtu on sen sisällä. Oi, kato, toi yksi jäi ulkopuolelle. Nyt se vähän, tuolla on toinen. Kato, tappaaks. Kato, nyt seurataan. Oi. Katsotaan, mitä tolle käy. Näkeeköhän toi yksi tuolla? Tuot kommenttia ihan, 3 kommenttia vielä. Ei toi nää mua.
Ei se olisi ampunut sua jo. Säkä sanat. Kato. Titti. Hyvä, tapelkaa. Se ei kun seurataan. Me ollaan aitio paikalla. Voisi joku selostaa tätä? No ei se, kun tuolla pikin nyt apuset täällä taakse, jos ottaa tuonne nyt rakentaa nyt esiin ja sieltä. Sittenhän kierretään nyt se tuolta, me ei nähdä. Noniin. Tuonnekin ei päässyt nyt. Siinä on ilmataistu. Taistelä! Oi, hän kuoli. Noniin. Chantu, älä puhu mitään. En mä paljasta. Noniin. Onks tuolla? Oh. Nyt kuuluu ääni. Niin joo. Oh. Se on tuo valmiina sinä tapahtuu. Oh. Stop. Et viitä ampuusta ees. En mä uskalla. Sun edes ampuu. Niin messi. Se liikkuu. Toi on varmaan vähän huono puska. Ei ole. Liikkuu. Tää on hyvä. Kato tuolla näetkö. Tuolla ylhäältä. Joo. Sniperit. Ei mulla on nyt mitään sniperit. Miksi sulla on sen? Revolver. Mä säästän nyt. Kato nyt. Hyvä, että sulla toi skari. Mikä on tämä taktiikka? Tää on pro taktiks. Niin mitä sitten, kun alo on vähän liian pieniä ja ei oo puskia paljon? No sit aletaan tappeli. Sit sä kuolet heti ekalle tyypille. Ei voi olla. Mut no, silti mä... Mut sä oot jo 7 parhaan joukossa. No niin, nyt likee ja 3 vastustajaa, Santtu. Hakkaako sitä yhtään? Oi. Ei. Mä testaan pulssu. Älä nyt. Miks Sara ei näy just sen takia? Santtu suuttuu sulle sitten. Sanokot sit parvekkeen. Kaksi enää. Voi ei! Nyt se pitäis mennä eteen. Mä sanoisin... Apu! No men tohon puskaan riskille. Jos joku ampuu hypi. Joo. Liiku! Juokse! Ei sillä ole kiire, se lähtee vasta 1:17 päästä. Niin, mutta jos joku huomaa sut. Eikä. Meidän pysy siinä vähän aikaa. Santtu on proiksi. Liiku vähän oikealle, se näkee sun pää. Vasemmalla tätä tyyppi. Tuolla tuli kuuma ilmapallo oikealle. Joo, siinä. Onko? Siinä, no se just rakenti se. Ai tonne. Joo, älä liiku. No, kyllä se on. Ehkä sä tapaat sen. Ehkä. Annetaan niitten tappaa toisen. Sitten kun ne karkoittaa, niin tapaat sen sitten. Joo. Sit kun ne taisteli sitten, että piu, piu. Ehkä sä meet nytte. Älä huua. Kyykyssä, me juoksit kyykyssä, me ei kuule sua. Sun pitää mennä sinne alas. Sehän se yks on. Mä ehkä katson tuolla. Se on jossain täällä. Sanni satofaka. Aika intense. On joo. Let's go. Ketä muuta jännittää? Nyt Santtu liiku. Joo. Ottakaa. Tee jotain. Sun pitää katsoa. Me sen rakentaa siinä. Pärä. Tuossa on puska. Okei, se ei näe sua ehkä. Juoksi siihen. Nyt kato ympärille. Kannattaa järjestää noita aseita, että sä oot haulikon ehkä nopeammin. Mä painan tällä. Jotain muutakin jännittää. Kanna sinne vasemmalle. Mä kosin jo sitä hausaa, kun jännittää. Ja Jussi. Hei, muistakaa tykätä myös. Ei paineta. Oh, Santtu aloin. Kato sen beissiin. Kato sen beissiin vaan. Santtu, 100 ihmistä seuraa tätä sun taistelua. Nyt. Sun passiivista. Kato sen beissiin vaan. Nyt jos kuuluu takkua. Tarkoitat 110. Nyt jos kuuluu ampumista. Ei me kuulla mitään. Tilanne niin, kuuluu. Niin, mutta mä sanon Santtu, jos kuuluu ampumista, niin sitten lähes sinne ehkä. Koska sitten ne fightaa. Kato vaan sen vasemmat. Santtu voittaa, hyvä Aaro Koskinen. Kyllä ne aloittais häviä teipaa. No Santtu ei mikään paras gunfighter, jos oot kattanut tässä. En todellakaan. Sä tyttö, kun on hieni, oon hiljaa. Se on vieressä. Sulla varmaan puhutaan. Mena, nyt katon niitä. Tapa please, toivottavasti toi. Oh. Tapa se! Mena! Se on vika. Se on vika. Noni. Oi god. Peruta. Se näkee sut. Se ampuu silasiin, kun sä ampuisit sille. Se on siellä takana. Onko mä vaan ipi sinne? Ei pysy, se ei oo alueella, Santtu. Voi kun mä jännittää. Mä osaan, mä sit kokeilen. 111. Sampuu puskia. Jos se, nyt se alkaa kattoo sua, niin hereillä. Muista hyppiä. En mä osaa hyppiä. Jos se alkaa ampua, nyt ei ehkä hypi, nyt ei ehkä hypi, koska sä vaan ammut sitä. Mun sisään hyppi. Missä se menee? Se on siellä ees. Ootko varma? Todennäköisesti. Oo, pysy siinä. Saanko mä ampua? Ei, Vena, jos se rakentaa korkeammalla. Se on Vena. Vena. Hyvä ammut. Noni. Hei! Nyt sä ampuu sit singolla. Ammus. Ammu se! Helppo peli. Ei tää tän vaikea. Saat eka voittaa. Ei tää tän vaikea. Olipas jännittää. Puskataktiikka. Sä mulle 0 tappoo. Kato. Sä
Santtu, mitä sä sait? Yes. Santtu, sä sait tän. Oi, miten hieno lumihiutale sateenvarjo. Joo.